Paras pelaaja, jota vastaan olet pelannut? Mitä teet mieluiten vapaa-ajallasi? Tapasitko yhtään Jaria Ajaxin aikoina? Kamera käy, ootko valmis? Yes! Hyvä. Paras biisi tällä hetkellä? Rhythm Black Eyed Peas. Miltä tuntui saada ensimmäinen kutsu maajoukkueeseen? Mahtavalta. Paras espanjalainen ruoka? Paella. Suosikki TV-sarjasi? Ei tuu mieleen ohi. Mikä oli parasta Hollannissa? Stroopwafels. Yksi asia, jonka olet oppinut vanhemmiltasi? Läheisyys. Loistavaa. Tapasitko yhtään Jaria Ajaxin aikoina? En tavannut. Kuvaile yhdellä sanalla Linda Sellströmiä. Maalintekijä. Mitä maata vastaan on haastavinta pelata? Espanja. Mitä teet mieluiten vapaa-ajallasi? Rentoudun. Lempihedelmä? Banaani. Mikä on paras vitsi, minkä tiedät? Kaksi mummaa meni mustikkaa, toinen ei mahtunut. Lapsuuden idoli? Messi. Paras pelaaja, jota vastaan olet pelannut? Mä sanon Eugenille Sommer. Montako kieltä puhut? 5. Mitä emojia käytät eniten? Naurunauha. Miten 90 Seconds Challenge meni? Huonosti. No ei, eikä mennyt. Mikä oli vaikein kysymys? No varmaan se, missä mä nyt jäädyin ensimmäisenä. Onko se perhekysymys? Perhekysymys.